Tässä on taas esimerkki siitä, kuinka Always on Display bugaa. Tää on mennyt pois päältä tää näyttö, vaikka tässä moodissa Always on Display on päällä. Heilutellaan vähän kättä. Nyt se palaa. Tosiaan mennään tuonne asetuksiin. Siellä on settings. Always on display. On for this sport, eli sen pitäisi pysyä sen näytön päällä, mutta se ei pysy päällä, koska tämä bugaa tämä Always on display tässäkin. Että kun tämä on pausella, niin Always on display ei toimi. Koska tämä logiikka on ihan typerä näissä Vantage V3. Ei pitäisi olla mitään Always on displaytä, pitäisi olla screen saver tai screen blanker, joka erikseen pitäisi laittaa päälle. Nyt Polar, voisitteko korjata tämän typeryyden?